No niin, ja uusi PD-video. No okei, tää video ei liity mitenkään PD-hin. Tää on vaan tässä taustalla, koska mä halusin jotain tähän taustalle heittää, kun mä höpöttelen asioista. Ja niin, tässä on, tää nyt ei liity mitenkään tähän PD-hin tavallaan. No joo, okei, ehkä epäsuorasti. Mut joo, ootte silleen huomannut, kun mä minä on niinku viime aikoina tehnyt oikein videoita. Niinku paljon oo käytännössä yhtään. Ja no okei, jos nyt kerran viikkoon on tullut. No nyt on ollut aika pitkä tauko. Milloin on viimeksi ollut video? Onko se niinku 2 viikkoa? Suunnilleen. Joo. Elikkä. Joo. Minä oikein tiedä, mitä mä sanoisin. Mä sille mietin kauheasti, että tästä kaikkea mä haluan sanoa, mutta nyt kun mä käyn puhumaan, niin mulla ei enää mitään hajua, että mistä mä puhun. Joo, elikkä, no joo, mulla ei ollut niinku silleen paljon innostusta tehdä videota. No joo, niin kuin mä aina sanoin, että niin mulla on tämmösiä kiireitä. No joo, okei, on mulla ollut muutakin tekemistä, mutta ei mulla ollut silleen mitään, mikä olisi estänyt oikeesti. Mulla on ollut vaan niinku innostusta tehdä mitään videoihin liittyvää. Ja niin. No joo, meillä on se Kerbalisarja siellä vähän silleen kesken, mutta meillä ei ole niinku ollut sitäkään innostus pelailla. Mitäkin meillä on niinku vähän tälleen, että ollut, että aina kun mä käyn niinku kuvaamaan video jostain, niin sitten mä niinku kyllästyn siihen. Se ei ole enää niin hauskaa. Ja niin. Kun siis, sä niinku helposti ajattelet, että no niin, sä vaan pelaa sitä ja kuvaa sen tekemisiin. Mutta jotenkin siinä tulee vähän niinku semmonen pakottava tunne, että niinku minun pitää nyt sit kuvata siitä ja minun pitää nyt pelata sitä ja silleen. Et jotenkin se niinku sit kyllästyy siihen, että ei halua kuvailla mitään. Nytkin meillä on sit, no niin, niin nyt meillä on se yksi sarja ollut siellä, mutta me en jaksanut, mutta ei ole kiinnostanut se. Jos se niin kuin silleen niin kiinnostaisi se, niin ei sitä sit niin kuin, ei sitä halua kuvata tai pelata. Ja no joo. Kyllä nyt varmaan jotkut on älynnytkin tän, että minut ei sillä oikein niin enää paljon kiinnosta, koska no, on tullut vähän miten sattuu noita videoita. Ja, niin. Joo, elikkä minä oikein tiedä yhtä, että miksi minä niin otsikoin tämän videon. Miten minä otsikoin tän? Ja tossa nyt on vaan näettekö mä tapaan siviilejä, koska minut ei kiinnosta. Joo. Elikkä no joo, tää nyt vois olla joku epämääräinen. En mä tiedä. No kuitenkin joku. Mut niin, elikkä tää vähän niinku mä nyt sanotaan vaikka tälle, että mä nyt pidän määrittelemättömän mittaista taukoa videoiden teosta. Mie en tiedä, tuuks me koskaan takaisin. Ehkä en. Kyllä te sit huomaatte. joo. Kyllä mulla on ollut silleen niin innostunut. No joo, okei, mulla on ollut näitä YO-kirjoituksia ja tämmösiä. Kaikki on puskenut kauheasti tehtävää silleen päälle, että ties sekin on vienyt vähän, kun meillä on ollut sitä vapaa-aikaakaan, niin ja sit se on niinku vienyt vaan sitä innostusta ja sinne meni taas siviilejä. Tai siviili. Joo. Minun olisi pitänyt tappaa toi, koska se tulee myöhemmin aiheuttaa ongelmia. Mut joo, elikkä niin. Minä nyt pidän
määrittelemättömän mittaista taukoa videoiden teosta ja saanut nähdä, että onks tää, kuinka kauan tämä video tulee olemaan minun viimeisin ladattu video. Joo. Elikkä minä nyt jätän teidät katsomaan tämän loput 2 minuuttia tästä ja joo. Elikkä kannattaako minä nyt sanoa niinku, että niinku aina muista tykätä, kommentoida, mut mietän sen subbauksen pois, koska jos mie en tee videoita, niin onko siinä mitään järkeä tilata? Niin on jo tietysti, jos niinku siihen, jos se tilaat, niin sitä siihen näet, että sen kun mie seuraavan kerran teen sen videon. Mut joo, oli miten oli, niin joo, elikkä ton takia minun olisi pitänyt tappaa toi myyjä. Mut joo, elikkä hei.